Se on Visuri Joosua ristiotteesta. Morjesta. Ja Joonas, morjesta. Ja Iida ja minä, morjesta. Sehän meni hyvin. Mä oon tosissaan blokkaaja ja valmentaja ja nää jätkät on raahannut tänne tekemään porrastreeniä. Eli katsotaan mitä kaikkia liikkeitä niissä voi tehdä. Tulee vähän eri tasoisia juttuja. Jotkut on yksinkertaisempia, jotkut on vähän haastavampia, mutta hyvä treeni tulossa. Näistä voisi palkkailla, että mitä haluaa kokeilla ja tehdä sitten semmoisen omanlaisen treeni. Jes, lähdetäänkö vaan suoraan pomppimaan tätä asiaa? Lähdetään kokeilemaan, jes. Treeni tehty, siihen tuli aika paljon tehty erilaisia liikkeitä. Mulla ainakin jaloissa tuntuu, mites teillä? Kyllä tuntuu, pakaroissa tuntuu, pohkeissa tuntuu, jaloissa tuntuu. Mites? Kyllä, hiki ainakin tuli. Kyllä, oli siis kyllä tosi tiukkoja liikkeitä. Mut hei, siitä voi valita niitä omia suosikkeja, mitä haluaa kokeilla. Voi miksailla eri liikkeitä. Valinnanvaraa riittää. Palkkaa vaikka jonkun 4-6 liikettä. Menee vetää jonkun puolisen tuntia noita portaita, niin aivan varmasti saa hyvän treenin. Mut hei, ristiotteeltahan löytyy toinenkin video, missä meikäläinen heiluu ja se on salin puolella kuvattu. Se on semmoinen metabolinen kuntopiiri ja nää jätkät hukkii siinä mukana. Eli kyllä, se kannattaa mennä tsekkaa. Te voitte varmaan linkkaa sen tohon alasti. Joo, se onnistuu. Se voi vilkasta. Ja sitten hei, mun kanavat, ne löytyy nimellä Iida Jemina, eli Ida Jemina. Kaikki samalla nimellä, eli on blogi, Instagram, Snapchat, ihan kaikki nää, YouTube. Yes. Kyllä. Ja nekin löytyy tuosta alhaalta, kuten myös minun ja Jopenkin kanava. Ja olisi todella hienoa, jos kävisit vähän seurailemassa meitä ja pistäisit vähän palautetta tämän videon kommentteihin, että mitä tykkäsit. Saa jättää peukkua ja vinkata myös kaverille, että tällaistakin matskua löytyy nykyään YouTubesta. Kyllä. Hei, kiitos kun rahasitte mut tänne. Mulla oli hauskaa. Kiitos päivän treenit tuli. Ja peukkua sille, että kuvataanko Iidan kanssa vielä jatkossakin videoita. No hei, peukut ylös vaan. Hyvä, nähdään seuraavilla videoilla. Se on moro. Yes, moikka. Moro.